Mihin ne hävisi? Kisu. Eiks on nälkä? Mä en löydä enää niitä viimeisiä viestejä. Onkohan mä ollut niin aktiivinen, että mä hävittänyt? En oo voinut, mutta... Mitä viimeisiä viestejä? Että mitenkä me Maritan kanssa lopulta sovittiin, että sovittiinko nyt me ollaan yhdeltä siellä? Sä sanoit, että yhdeltä. Niin sanoin. Eiks hän halua? Tule täällä, tule nyt. Höpönassu. Pannaan makkaran siivut takaisin. Viedään tonne sun. Onks ne omenaa? Ei ku. Mun mielestä ne on ananasta. Okei. Okay. Pikku kylli. Joo. Kisu. Muahan pisti tiistaina ampiainen. Ai kamala. Tohon ottaa. Sattu kamalasti. Ei se kauheasti sattunut. Vähän sen kirpas. Pantiinko siihen jotain kortisonia? Kylmää siihen laitettiin. Nyt on paljon